On niin kova meno tuolla, että Kristiinin housut, niin ne repesi jo. Kertonen oleellisen Ruotsista. Meille tuotiin äsken salaatit ja pullat ja halilla soi tällä hetkellä Turmion kätilöt. Göteborg, Ruotsi. Yes, we love Göteborg. Ei huono. For you only. You get what I want. Tack snälla. Oh. Only in Sweden, niin nämä kuvattavat, niin ne tuo meille niinku ruokaa nyt. Niinku tän kokonen. Niinku pään kokoon. Niin, ihan jäätävä. Ja sitten, koska ne ei saa syödä pullaa, niin ne haluis, että me sit syödään. Niin tääkin on niinku pään kokoinen. Et vittu morjens. Juore pushta. Jaa. Naatta. No. Sitä vaan tässä mietiskelin, että kun tämmönen reissaaminen ja hotellit näyttäis hotellikuittia tuossa katsoo, että 7 000 makso kruunuja kylläkin, että minkälainen reissu tästä tulee, kun saadaan noin kaikki hotellit ja lennot maksettu ja ruuat, että onkohan sitä ensi viikolla sitten ruokarahaa ollenkaan, että onkohan tää ollut järkevä investointi tähän meidän Ruotsin reissu, mutta voi äkkiseltään näyttää, kun Instagramia katsoo, että on tämmöistä yhtä juhlaa vaan päivästä toiseen, että vähän reissaillaan ja tavaraa menee sinne tänne, mutta moni ei tiedä sitä, että minkälainen paine tuosta tulee, että lähdettiin ensimmäistä kertaa pois Suomesta tekemään videoita vieraiden ihmisten kanssa vieraaseen maahan vieralla kielellä. Ja minkälainen paine tuossa tuli saada sitten tuolle investoinnille niin kuin vastinetta. Et voi sanoa, että nyt on aika helpottunut fiilis, kun on 4 päivää takana, mutta viimeisen viikkoon en ole hirveästi nukkunut. Eilen oltiin kuvaamassa 6-7 tuntia putkeen. Laskettiin, että 800 tiedostoa on tuossa tietokoneella menossa, että aika kovaa duunia saanut painaa. Göteborgissa riittää Volvoja. Ei meillä mitään muuta ohi kuin Volvoja. Niin, tässä on yllättävän kova, itse asiassa varmaan ikinä on näin kova paine, että nyt ollaan paine on niin kuin firman puolesta, nyt ollaan haettu kovaa kasvua. Ollaan investoitu nyt joulumyyntiin hirveesti, investoitu näihin reissuihin ja uusiin ihmisiin, että pakko sanoa, että nyt on ollut aika lähellä semmoista niinku, en kehtä sanoa burnoutti, kun se olisi muuten liian trendikästä, mutta vähän sen suuntaista. Niin tämmöistä paineista, mikä tämmössäkin reissussa on, kun maksaa useamman tonnin ja meidän kokoossa firmassa on silleen, että jos tämmönen muutaman tonnin reissu menee pieleen, niin se on suoraan minun omasta ensi kuun palkasta pois, niin totta kai se lisää ihan semmoisen niin pikkiriikkisen paineen tuohon, että meillä on nytkin on 2 kameraa mukana, hirveä määrä linssejä, varmuuskopiot ja kaikki mahdolliset. Ja me on tosi paljon varattu aikaa, että jos joku menee pieleen, niin voin tehdä uudestaan. Yritetään minimoida sitten se riski ja oikeiden ihmisten kanssa tehdään. Mutta kyllä se stressin määrä on aika hyvä, että en mä oon nukkunut. Hyvä hotelli, hyvät oli tyynyt ja pedit ja kaikki, mutta kyllä silti aika vaikea oli yöllä saada nukuttua, kun tiesi, että seuraavana päivänä on niinku pitäisi tehdä kunnon tulos tai ensi kuussa ei syy. Ja nyt kun on vielä tulos niin kuin marraskuun ja joulukuun, tarkoittaa sitä, että mä oon aina sen verran tuhma, että mä en saa muutenkaan joululahjoja, mutta en pysty ostamaan itsellekään sitten semmosia. Mutta niin sanotaan, että tarpeeksi kovassa paineessa paskastakin hioituu timantti, niin oikein kunnolla kun puristaa, niin tulee ihan hyvää. Mutta miettii, me oltiin aika tarkalleen 3 vuotta sitten vielä. Itse ommeltiin keittiönpöylä vetorempeen ja nyt ollaan Göteborgissa tekemässä tuommoista. No voiko nyt sanoa, että aika isoja tähtiä, jos on niin kuin Pohjoismaiden mestari ja Ruotsin mestari ja Instagram-tähtiä ja muita.
Ruotsi yhdellä ykkössaleista oltiin kuvaamassa, mihin he toivoivat, että me mennään kuvaamaan, niin mut aika pitkä matka tullut. Mut 3 vuotta. Se on loppujen lopuksi tosi pieni aika. Et jos me päästään 3 vuodessa keittiön pöydältä kerrostalo 2:sta tänne, niin... Niin sinä pääset. Et näyttäis vähän silleen, että tuo riski saatto kannattaa, mitä tässä on nyt otettu. Vielähän sitä ei tiiä. Tulee sitten pitemmällä tähtäin. Nyt joutuu vähän aikaa jännittämään, että miten kaikki tästä lähtee sitten eteenpäin. Saatiin luultavasti pari jälleenmyyjää ja uusia semmosia niin kuin yhteistyöhenkilöitä viemään Tafferia eteenpäin sitten niin kuin Ruotsissa. Ja sit kun tota just mietitään niin kuin riskin minimointia tässä, että miten saada niin kuin minimillä maksimi, on se, että tosi tarkkaan mietitään, kenen kanssa me lähdetään tekemään niin kuin täällä yhteistyötä. Että otetaan semmosia ihmisiä, ketkä on samalla aaltopituudella meidän kanssa. Eli nytkin juteltiin just noiden kanssa, minkä takia he haluaa tehdä meidän kanssa yhteistyötä. Just se, että meillä on niin kuin muutamia tuotteita, mutta ne on tehty laadukkaasti. Eikä silleen, että tulee joka viikko joku uusi, vaan niin kuin ostaa Aasiasta paita, printataan siihen logoa ja taas uusi brändi. Vaan se, että me on tehty vuosia jotain työtä. Ja ne halusi just sen takia olla meidän kanssa yhteistyössä. Niin heti se on ihan... Nytkin oli aika tosi kovia ruotsalaisia tähtiä mukana tossa. Nekin sanoo, että ne saa niin kuin päivittää yhteydenottopyyntöjä muilta firmoilta, yhteydenottoja, yhteydenpyyntöjä muilta firmoilta. Ja ne ei oikein lähde mihinkään mukaan, koska sitten niiden oma arvo laskisi siinä. Että jos ne mainostaisi koko ajan uusia ja uusia juttuja. Niin tuntui tosi hyvältä, että halusi nimenomaan meidän kanssa tehdä yhteistyöstä. Niin. Meikkaa, että tuosta tulee tosi hyvä keissi. Mutta ei pelkkää synkistelyä. Ei pelkkää synkistelyä, vaan taas positiivinen ihminen tuolta puolelta. Tätärää. Niin, mua palkattiin vaan siksi, että mä oon niinku positiivinen. Plussana, että mä osaan puhua ruotsia. Niin, joo. Koska mulla on ei ole elämä pelissä tässä, niin mä oon vaan niinku nauttinut. Sanottavat on niinku tosi hienoja ihmisiä. Ne on iloista porukkaa ja ne oli silleen, että tuleeko ne niinku meitä kuvamaan ja mitä te haluatte ja tosi semmosia niinku anteliaita ja tosi kivoja tyyppejä. Niin se olikin ihan päinvastoin. Eli kaikki se, ne oli varmaan jännittänyt enemmän kuin itse asiassa me sitä, että joo, että nyt joku tulee Suomesta kuvaa, kun me oltiin taas jännitettiin sitä, että me nyt lähdetään niinku tulla vieraaseen paikkaan, miten me pärjätään, mutta se oli kyllä ihan turha pelko. Mä luulen, että mä pääsin tänne siksi, että mä osaan ruotsia, mutta loppujen lopuksi mä pääsin tänne, koska mulla ei ole elämä pelissä ja mä oon niinku täällä tsemppaamassa Ottaa ja plussana on vaan se, että mä osaan ruotsia. Ja nyt täällä näyttäisi olevan viimeiset backupit netissä, niin voidaan ruveta lähteä. Jei!